T'avais pas besoin de cette pas insisté. Otra passosa. Aika miehen viulua. Ei. Ihan väärin tuota... Puhallis passo. Mikä se on? Tuupa. Tuupa, joo. Tuupa Jussi. Niin tuota... Mikä on olla vappa? Tää vappaan on vappa. Tätä on olla vappaa päin. Ja sitä puhuttiin sulla... Niin, tää on tuota... Se on Jussi Helotaan Takalo. Ja sittenhän se on se Kari Takalo. Ja kun sanotaan sukuminen ensin, se on Takalo Kari. Tuossa tämmöisen kontrapasson soittajassa Silmanmaan tuo Erkki, niin sehän omisti tuo vanha Enon baari. Kaupunkiorkesterin kontrapasson suhteen. No Serkku, missä vanhassa en ollut vähän aikaa töissä. Antti. Se oli vasta täyttänyt 18, niin kai tässä kovin pitkiä. Niin, jos sä käytet, niin kannattaa koko ajan. Mä en kauhean vessää. Oletko sä käynyt kulttuurilla sillä aikana? Ei, no kun en kerkän on pikajilla saumassa. Niin, joo. Sitten minä voin mennä, kun siellä on jo joku sydän. Vesialistien juna. Siellä on sallittakoon. Niitähän oli, kato silloin yhteen aikaan, niin silloin kävi pitkänä sun päällä. Ei käy muutakaan pyhyssä. Niin tässä kiinni. Ei, kun mä Alteen ottaa ja... Mä muistan, että se oli hankalaa aijakko. Muistaakseni sille sanoi silloin aijakko 40. Nimeltäni. Sitten se tuli. Ei oo siinä ne viilakkuun. Pyrkulempa tuli vaikea aijakko. Meni tuon varran ohi just. Se oli vaan kuin vuori pilikin kanssa. Se oli liikkeellä näin. Pyrkulempa oli yhtä vejähtämistä ja jarruja. Joo. Niin ja outo paikka. Elämässä. Tällä pätkällä, jos ei ole käynyt, niin on merkkiä ajaa. Sinne viisassa, mitä lukee juntaneen 8, niin siitä ei ole viisasta koko ajan vielä. Käytiin Sallassa. Ja voi olla 40. Tyhjävaunujuna lähti pois sieltä. Ne jäi sinne, lähtivät jonnekin. Sinne liemeni. Hyvin toisesti. Keskitä se on vaikka suoraan se tulee siihen. Kyllä parvi
Epe kansaskin tulee toimeen, niin jos Epe kansaskin tulee toimeen, niin tää ei tiedä, kun sua ei missään tota ole. Se on aika... Tosi hikko. Se on vaan huomannut. Sen mitä olemaan. Aikataulu.
Tampereenkin tätä suhtanut sitten siellä näköalaa vauhtia. Ihmiset näkis tota ympäristö. Täällähän ei näe oikeastaan muuta kuin tätä Keolasta. Tiedätkö mitä sinä kävi? No. Mä oon viimeksi sitä sovittanut päähän semmonen 35 vuotta sitten ostaessa ja tuota... Ja kun mä nyt otin sen sieltä kaapista, niin minä että tästä kautta on vankistunut. Tai minä sitä en uskonut perkele, että tuo luuki on paksuntunut. Ei se sopi. Fysiologisesti pitäisi olla mahdollista. Siihen vai tilasit silloin, kato tuota. Ei se sopinut päähän, kyllä se oli tuolla niin korkealla, että se oli liian tehtävä. Tämä mä muuten tilattiin silloin, kato liian pieni. Joo, no 5-9 se oli kyllä se. Mutta se ei tiedä sitten. Olla 5-9 koppala. Joo. Eikä me päähän. Mutta se jää tuonne. Ei. Aivan mulle. Se tarvitsee sitä. Minä tarvitsenkaan, mutta tuota. No ei se vaan sulle päähän. Täällä vie uraan. Käyty puistamassa. Jotakin jää tuonne. Tämä ei tämä jää. Kato. Mulla oli tämä se merkki siihen vielä. Kelta on siihen. Mutta mulla ei ole sitä koppala. Ne on sitten tuo. Antaa pitoja. Kiskopyörä kaivin kun ei ole päässyt. Joo. Ei ole päässä käynyt sellainen kuin sovitettu ostaisi.
Isomäki. Ala vai ylämäki? Ylämäki. Päästäänköhän sitä päälle? Siis jää tähän. Se jää tähän. Kunnossa pitää lopetetaan. Se on se lopetetaan. Tänä syksynä on tehty. Niin alamäessä pitää lopetetaan. Kylläkin suihdutuksen on nostettu. Että se jää kuinka sillä tavalla niin kuin kohtuullisen hyvä. Tuolle aika pienelle touhulla. Jos muuta vaikka ruvetaan kuljettaa niin itäkin kumminkin suihdutuksen menet. Sitten jos tulee malmi, kun se jää pitää joka tapauksessa niin kuin peruskannalta koko ajan. Niin radalle, joo. Ne on 29 tai 12 tai jotakin semmoista. Joo, kun me tahtiin, että ainakin tästä kyllä nousi jo. Onko vielä käsitystä lukun määrästä? Ei. Niin paljon kuin on täynnä. Joo. Kaikkia seisomaria. Nyt se kerkillä on manukkaan. Tuolla perällä. Sitten kun siellä on Sallassa on vielä asemaa laituri täynnä porukka. Mä en ole Sallasta käydä Ilkoselässä mekiä kyllä. Ajetaan vaan. Yes. Painetaan turbonappia, se lentääkö leppäkeessä. Kuka? Kantala. Tämä on Kantala. Kantala. Asema on 1135. Joo, ja siitä päädettiin 10 vähän matkaa. Niin, mutta ei sinne. Mennään seuraavaan. Se 1135 mahtaa olla se sulu. Ja ne on laskettu Helsingistä. Ja se alkuperäinen lähtöpaikka on suunnilleen matkalla. Sitten on olemassa pitkiä kilometrejä, lyhyitä kilometrejä ja saattaa olla samaa kilometriä. Vähimmillaan kolmeen kerrotaan niistä roomalaisilla numeroilla. Niin tulee pitkä kilometri tai lyhyt tai sama. Ettei tarvitse muuttaa sitten niitä Vantaa-asassa sen jälkeen olevaan lappuun. Se on hirveen ruostunut, on se 1111 kyltti, niin se on semmonen harvinainen kyltti tietysti. Thank you.
olla kolme, taitaa olla kolmisen vuotta kokeilla täällä miinuskuita. Ja tässä ei ole ajettu, kun niin on nyt ollut. Okay.
Kyllä täällä aika täyteinen juna on, mutta aina se sopuu sijaa antaa. Kyllä, kiitos. Kovin valo muuten ollaan jostakin syystä. Ei, kyllä pitäis tulla. Ei mielellä. Voi aloittaa se yksi liitepaino ovi, mitä yhdessä se on kiinni, mutta se ei ole sen ikään kiinni. Olis tämä helpolla aina kiva, jos ei se kapina vastaan, niin se tavoittaa oma kapina. Ei muuta kuin kukin yhdeksi selvittelemään. Niinpä. Tämän päivän tuolla lähtöryttäri, kun se valehtelee, se on todellinen. Tää perkele. Lapimaisen tarotaan alle ja minä saattoin oppilaan näyttää. Lähdekö nää
pölliä tällaiseen? Kyllä, sitä on tullut vuosikymmentä saatosta täältä haettua. Joku. Joo, todennäköisesti. Joku kiinto on tullut käytyä. Yli 30 vuotta. Tämä on 30 vuotta olisi palaamu. Tämä on hyvin säilynyt. Se on aika raitista vettä. Tämä on puolivälin jälkeen käynti. Se vesi oli 8 asteista. Joo. Ei se kyllä estänyt olla näitä huomioita. Mistä? Kun on Sallasta, on Kemiöltä. Kemiöltä? Minäkin olen Kemiöltä. Nyt tullaan Salamivaaraan. Tässä on se kilometri 1-1. Niin, tässä on 1111 tuo vuosteinen. 4-11 pitäisi olla aika lähellä. Se on siinä. Ei oikein ero. Eikö mennä tolpantaa? Tästähän se oli se sorarata. Ei, siinä on ollut kolo. Niin, tuosta vähän tuonnepäin, niin tuonnehan se meni. Tuossa oli tuota niin, tuota Kontiomäke Hyrysalemmalla, niin sieltähän menikin tuota edellinen porhan reissu. Ne oli sitten tuota niin, Hyrysalemmalla Päiväkoskelle, niin ne oli pannut sen raan sitten käyttökietoon, niin kuin tämäkin tulee nyt. Täällä kasvaa niitä kiinnostia. Niin, siinä käy. Mikäs asema tämä sitten? Salmivaa. Täällä muuten. Hetkinen, missä se tanssilama oli? Eikö se ollut tää? Oikein Oulusta asti. Oletko Oulusta? Ei. Salamivaarassa höyryveturiliikenteen aikana oli puijeluovutuspaikka vetureihin. Ja se oli suurin piirtein tuossa, missä nuo ihmiset on, niin siitä alkaen tuonne. Ja on mettä kasonnut. Siinä sitten otettiin menneen tulleen, kun käytiin Kelloselässä höyryveturiin halkoja. Joutsijärvellä oli vedenottamo. Samaten kuin Sallassakin sai vettä. Viskurit oli siellä. Joo, tuota Sallassa oli viskuri, Jossjärvellä oli viskuri, joo. Ja siinä on se torni edelleenkin pystyssä. Sallan viskuri on niin. Sallan viskuri remontissa, niin isän vaan on ihan vastaan. Sallassa myös otettiin siitä joesta vettä sillä tavalla, että siellä oli pulmuja aine sitten. Kyllä siellä ratakurma-auto on käynyt, mutta... Iskopyöräkone käynyt. Joo. Vai viikko se kukaan on tuo? Kyllähän me tuossa alkaa nousee vissiin, onko se 230 metriä siihen paikalle selkä. Se on Suomen korkein rautatiekohta. Ei ole tuolla Kolarin radallakaan. Ahaa. Siis tässä se on siinä, jos teillä tehdään. Kaikilla rautatieharrastajilla on tuota, tämä kirja Suomen liikennepaikalta. Onko se ennen Sallaa? On ennen Sallaa. 3 kilometriä Sallasta tänne käsin. Tuossa mäjen päällä, kunhan päässähän. Niin, tuolla mennään. Niin. Siinä on tuota,
maantie menee kanssiin aika vieressä, niin se voi olla maistunut ratavirran tuolla. Onko tässä mäkiä? Joo, siinä on ja melko se on. Ja se, jos on huono tuuri, niin on se nyt hän. Siis on ollut huono tuuri, olisi ollut, voi olla paksusti lunta. Miksi ei? Kyllä se, kyllä se näin on, joo. Ja kyllä sitä alkoi hyvin tulemaan, mutta oli nuo kovat suvet. Mutta onhan siinä semmoset pienet aurat siellä. Joo, niin tässäkin on joo. Tämä tehtiin silloin välirahan aikana. Välirahan sopimuksen takia tämä. Tämä jouduttiin aika kiireessä vissiin tekemään. Monta kertaa kun Salvasta lähettiin, niin jäätiin siihen mäkeen. Ja sitten peruuteltiin ja mentiin Sallan asemanrakennukseen ohi Kelloselkään siltä kilometrin verran ja sieltä lähdettiin vauhdilla. Kerkisitkö sinä, Timo, olla Hörveturissa lämmittämässä? En, se oli justiin siihen rakennukseen. No niin, oli joo. 50 on siis jyrkempi tuota näin. Oikeastaan on kovempi, se on lyhyemmällä matkalla se nousu. Joo, joo. Tässähän tämä nousee loivasti. No siinä se nyt on. Tää keulatolpan kohdalla. Joo, se on. Onko mitään jarruttaa? Ollaanko Venäjän puolella? Se on se. Tossa, eikö se ole tossa ton nopeusrajoituksen vielä? No niin, tuossa on vähän sitä puolella. Se oli just tuo. Yeah.
siinä itse asiassa ehkä on toi hari. Eikä mennyt koko rahaa edestä mennä siihen korkeammalle kohdalle. Näkyyhän tuo loppa tietysti kun oikein kuva ottaa. Niin. Muutenhan sitä voi mainostaa. Sopii jostain kun haluaa. Aika korkeasti näyttää lähtöä. Siellä Sallanradalla markka 50 €. Euro 54 €. Ei markka 50 €. Se on aika sisällä euroa. Jos joku välisiä katsoi, sinähän oli tuo. Salsi, nopea.
ketkä jää ja ketkä nousee kyllä. Kato, jos mä lähden viimeiselle reissulle, niin mä sitten ajasin kato tuolta sitten Kemijärvelle se viimeisen. Vähän oli tuossa puhetta. Niin, se on ikkusen niin kuin jotain. Kotikenttä ei tuoda kuitenkin tähän sen verran. Täällä ei olla yhdessä. Mutta eihän sinne tarvitse olla niin välttämättä kohdella, jos näitä yhdessä. Kato, kun pojan perkele, täällä on väki. Oho. Tuosta katua, niin siinä on pizzeria ja... Onko se tuossa joku kukkula? Tuossa on pizzeria vähän matkan päässä on tuota ja... On siinä tuossa. Mihinkään me pannaan tämä porukka? Täällä on muuta kuin asia. Mitä se on? Ai täällä on voi hyvänen ai. Ei tuo kyllä maulukki. Täällä on joulupukki vai onko täällä muu? Pitää vaihtaa morsia. Joulupukin muu. Pitää toiselle sulle vaihtaa saa. Pitää vaihtaa tätä porukkaa. Joo, pitäis kyllä. Kannattaa jää yli tuonne puhdistaa nyt hetkeksi. Ihan tuonne keula tänne. Mitä on se on nyt loppuun asti? Seuraavalla täällä. Meidän hän pikkuu tähän. Sulle vitosen merkille tuossa. Se on muuten... Siinä on hirveen huono kävellä tuossa. Niin on, joo, ja tämä on kuitenkin puhistettu. Ja tuossa... Näännä jäi puhasta sen. Osa porukasta jää tänne museolle.